Dynamot oli Semjeno. Ja Svetlov ovat se Dynamotta Sergei Priapsin puolestaan neuvosto siipien joukkueesta. Ja Moskova Dynamosta on myös nelosketjun keskuhyökkäjä Aleksander Semak. Ruotsin ja Kanadan välinen kamppailu iltapäivän aluksi toi sellaisen tilanteen, että voittamalla nyt Tsekkoslovakia on maailmanmestari. Tasapelillä se on maalieron turvin lähes 100-prosenttisesti vain kakkonen. Ja samoin kuin Ruotsi ottaa maailmanmestaruuden siinäkin tapauksessa, jos tämän ottelun voittaa ennakkosuosikki Neuvostoliitto, jonka mahdollisuudet siis maailmanmestaruuteen ovat todella pienet. Tsekkoslovakian kapteeni entisten otteluiden tapaan Luka Pasek ja maalissa harvattavasti Dominik Hasek. Puolustajapari aivan sama kuin joukkueen edellisessä pelissä, jossa Tsekkoslovakia voitti Kanadan maaleen 4-2. Eikä ole muutoksia näissäkään ketjun koostumuksissa. Alkuperäiseen pelijärjestykseen luottaa Tsekkoslovakian valmentaja Jan Tarti. Ratkaisevassa osassa tässä ottelussa aivan varmasti on taas kerran Neuvostoliiton ykkösviisikko, joka 2-2 tasapelissä Ruotsiakin vastaan teki joukkueensa maali. Krutov, Larionov, Makarov, Petisov, Kasatonov on Neuvostoliiton ehjistä aloitusviisikoista tehnyt peräti 23 maalia. Niin kuin kertoo tuo Pistepörssin kärkikin, siinä ovat kaikki tämän viisikon hyökkääjä pelaajat. 23 maalia siis Neuvostoliiton ykkösviisikolle tätä ennen. Kahden muun kentän aloituskentän luvut ovat 16 ja 8 sekä neljännen hyökkäyskolmikon 4. Tsekkoslovakian puolella on ollut tasaisempaa kolmesta täydestä kentästä. Rusitskan johtama on punonut 10 osumaa, muut 7. Ja tässä tietysti voisivat olla Tsekkoslovakian mahdollisuudet Neuvostoliiton ykkönen kuriin ja muita vastaan sitten ratkaisut. Ja todellinen kunniatehtävä on nyt sitten tullut suomalaistuomarille, tamperelaiselle Jarmo Jalarvolle, joka saa töitä pitkään. Oli niin, että Jarmo ei päässyt täällä puhaltamaan, mutta häntä sitten ikään kuin säästettiin tähän päätöskamppailuun. Päätöskamppailuun, jossa kerrataan vielä nyt tuo asetelma. Tsekkoslovakia menee maailmanmestariksi voittamalla tämän pelin. Käytännössä kaikki muut vaihtoehdot tekevät Ruotsista maailmanmestarin, paitsi siinä tapauksessa, että Neuvostoliitto voittaa Tsekkoslovakian 10 maalilla tai sitä suuremmalla maalierolla. Tältä istumalta emme tuohon aivan hetikään usko. Vai miten tiisi asian näet? Ei, kyllä mä luulen, että Ruotsi on maailmanmestari. Neuvostoliitto tulee voittaa tämän ottelun, mutta ei 10 maalilla. Et olisiko lainkaan Tsekkoslovakian mahdollisuuksia? Ne on pienet. Tsekkoslovakia ja Neuvostoliittohan ovat tällä kaudella pelanneet 6 kertaa. Osa on ollut harjoitusmaaotteluja. Osa kohtaamisista on tapahtunut erilaisissa turnauksissa. 4 voittoa on mennyt Neuvostoliitolle ja 2 Tsekkoslovakialle. Ja Neuvostoliitolle ykkösviisikko on luonnollisesti jäällä. Ja tätä viisikkoa vastaan nyt sitten Tsekkoslovakia laittaa sellaisen hyökkäyskolmikon Larionov. Ja on jo lähellä tehdä maali sellaisen hyökkäyskolmikon, jossa pelaavat 20 Peter Kluk, 14 Jiisi Kutsera, 23 Libor Jolana. Tämä kolmikko on yleensä ollut neljäntenä lenkkinä Tsekkoslovakian kokoonpanossa. Ja nyt se sitten vaihdetaan pois, mutta niin vaihdetaan myöskin Neuvostoliiton ykkösviisikko. Jäälle tulee sitten, kun Kasatonovkin luistelee sieltä pois. Jäälle tulevat puolustukseen 4 Igor Stelnov, 12 Sergei Starikov, 13 Valeri Kamenski, 27 Vyacheslav Vikov ja 15 Andrei Homuutto. Tsekkoslovakian maalissaan pelaa siis, voiko se varmistaa. Numero 2 selässään Dominik Hasek. Kilpailujen tähtiviisikon maalivahdiksi on valittu pelaaja.
puolustuksessa ovat nyt 7 Patrick Sherman ja 16 Antonin Staviana. Ja joukkueen hyökkääjät 15 J.T. Dolezal, 24 hänen kaimansa Hördina ja 19 David Kolek. Komukovin syöttö vie tilanteen paikkioksi. Ja siinä ottelun päätuomari Jarmo Jalarvo joutuu hieman pelaajien tunteita hillittämään. Valeri Kameskilla olisi välttämättä asiaa Tekoslovakian keskushyökkääjälle Vladimir Rusikalle. Niin yhden arvoturnausvoiton tällä kaudella Tekoslovakia on Neuvostoliitosta ottanut. Tämä tapahtui Kälkärin hesiolympialaisissa, jonka loppuottelussa tammikuun 3. päivänä Tekoslovakia niukasti voitti Neuvostoliiton 3-2. Paitsion jälkeinen aloitus testialueelta. Neuvostoliitolla 3. jäällä 22 Brahim, joka pääsee ampumaan. Ja siinä on Hasekilla paha paikka. Hänet oli Semenov, 30 on nyt keskushyökkääjä Neuvostoliitolla oikeassa laidassa 16 Sergei Svetlov. Ja tässä 23-vuotiaan Neuvostoliiton ilmavoimien joukkueen Sergei Brahminin laukaus. Puolustajat Neuvostoliitolla 5 Vasili Perhuskin ja 3 Aleksei Kukaro. Ja katsotaan Tekoslovakian miehitys. 6 Ludek Saikka oikealla, 4 Miloslav Horsava vasemmalla puolustuksessa. Ja heidän edessään sitten 10 Peter Rosol, 17 Vladimir Rusitska ja 11 Igor Liiva. Miehistöt vaihtuvat. Ja näin lähes kaikki on jo kertaalleen sanottu, kun totean vielä, että neljäntenä hyökkäyskolmikkona on nyt sitten hieman yllättäen Tekoslovakialla vasta Dusan Pasekin kolmikko. 25 Prantisek Serdi, 21 Dusan Pasek, 22 Jiisi Seipa. Ja nyt on kaikki sanottu kertaalleen tosiaan Tekoslovakian puolelta. Neuvostoliiton kolmos. 4. hyökkäyskolmikko vielä sanomatta, se on jäällä ja siinä pelaavat 8 Juri Myylev, 18 Aleksander Semak ja 23 Mihail Vasiljev. Veloseikkinen torjunta kaukolaukaukseen. Myylev. Vasiljev ei kiekkoa saanut, nyt hän sen ottaa. Kasatonov. Petisov on menettää kiekon Kutseralle. Ja jälleen on siis Neuvostoliiton ykköskolmikkoa vastassa Tekoslovakian ketju 20-14 Kutsera 23 Dolana. Kruutto. Molempien maalintekijä Ruotsia vastaan. Hänet pysäyttää Servan. Dolana. Kutsera. Staviana veikka lopulta kiekon Neuvostoliiton puolustusalueelle. Tarikov. Stelnov. Larionov. Krutov. Horsava. Ja Jarmo Jalaron vihellysaloitus Neuvostoliiton puolustusalueelta. Viktor Tihonov voudossa tilanteessa. Mies, joka tuli Neuvostoliiton ykkösvalmentajaksi arvokilpailussa juuri täällä Viinissä tasan 10 vuotta sitten. On nyt sellaisessa tilanteessa, että saattaa hänenkin asemansa horjua. Viikko.
Vervuukin. Vervuukin hyvä pystysyöttö keskialueella, mainio Pyykkövin jättö. Mutta sitten yhteyttäni jo onnattelee. Ja näin tulee Tsekkoslovakia. Kamenski. Vastassa Saika ja sitten mainio maalivahti Dominik Hasek. Dominik Hasekin torjuntaprosentti on 92-15. Jarmo Jalas on apuna, muuten linjatuomareina ovat Ruotsin Sven Olof Lundström ja Saksan liittotasavannan Uwe van der Ven. Lasse Vanhanenhan suomalaislinjatuomaria siirtyi juuri edellisessä ottelussa, joten on luonnollista, että hän ei ole tässä pelissä mukana. Ja ottelun tärkeyden tietävät Tsekkoslovakian pelaajat varmasti liiankin hyvin. Voitto tekisi heistä maailman mestari. Brakin, jolla yksi hyvä tilanne on jo ollut. Semeno. Ja sitten keskialueella Rutitska. Rokal. Rusitska, Kasatono, Semeno, Brakin. Semeno, ja syöttää vielä tuossa tilanteessa Svetlov. Siinä oli näyte siitä, että suoraviivaisuus ei aina kuulu Neuvostoliiton pelityyliin. Tsekkoslovakian taktiikka on selvästi, että Rusitskan ja kapteenin Pasekin joukkueet pelaavat kolmatta ja neljättä viisikkoa vastaan Neuvostoliitossa ja yritetään, ja sitten tämä varsinainen neljäs viisikko koittaa pitää tämän ensimmäisen Neuvostoliiton viisikon kurin. Me tulistamassa Starikov kuitenkin Hasekin maalin yli. Ja jäällä Pasekin hyökkäys kolmikko, jonka tehtävänä siis olisi iskeä maaleja. Vaarallinen laukaus, joka olisi voinut mennä vaikka Tsekkoslovakia maaliin. Siinä oli oma puolustaja vastapuolen hyökkääjä. Maalin edessä sillä tavalla. Näin kuvassa Mihail Vasiljev, uusimpia pelaajia Neuvostoliiton joukkueessa. Nämä ovat hänelle ensimmäisen maailmanmestaruuden kilpailut. Ja tilanteen seurauksena ottelun ensimmäinen rangaistus ajasta 6-11. Vasiljev tässä tilanteessa kaadetaan. Kiinni pitämisestä 7. rangaistuksen säppä tässä turnauksessa saa puolustaja Patrick Sherban, Tsekkoslovakian armeijan seuran pelaaja, siitä syystä, että mies on parhaillaan asevelvollisuuttaan suorittamassa. Fetisov, Makarov, Kasatonov. Tälle Fetisov, neuvostojoukkueen kapteeni. Ja nyt Neuvostoliitto pelaa ylivoimapeliään, jossa se on ollut näiden kisojen tehokkain. Larionov, Makarov. Kasatonov. Larionovin laukaus, mutta edessä on Tsekkoslovakian pelaaja Drahomir Katlet.
näin pääsee vapauttamaan hetkeksi sitten tilanteen J.C. Jolescal. Kiekko käy Neuvostoliiton päädyssä, kun 45 sekuntia on vielä Tekosolakian rangaistusaikaa jäljellä. Krutov, joka pelaa tutusti paita rypyssä, mutta onneksi vielä tunnetaan, vaikka numero ei näykään. Kasatonov, Krutovilla sitten Larionov. Ja näin tulee pelikatko, kun pelattu on 7.37 ja tuota Tekosolakian rangaistusaikaa jäljellä 34 sekuntia. Katsoppa Tinke, kun tästä tulee Neuvostoliitolle rangaistus. Mikä on ollut Neuvostoliiton onnistumisprosentti näissä ylivoimapeleissä? Taulukon mukaan yli puolet näistä ylivoimatilanteista on johtanut maali. 53,35 prosenttia on mahtava luku. Nyt ei kuitenkaan sitä Neuvostoliitto pääse enää ylivoimalla pelaamaan, kun Sergei Makarov istuu vaihteeksi tuolla rangaistusaitiossa. Estämisestä tämä rangaistus tulee. Ja näinhän Makarov toimi äskeisessä tilanteessa tuolla hyökkäysmaalilla. Sergei Makarov siis pistepörssin kakkonen. Yhtä paljon pisteitä kuin kärkimies Krutovillakin, mutta tehtyjä maaleja vähemmän. Ja taitavasti pujottelee Kamenski, mutta laitamiehet menevät paittioon. Ja pian pääsee sitten Tekoslovakia ylivoimapeliin, kun 14 tehokasta peliminuuttia kuluu. Minkälaisella prosentilla Tekoslovakia on täällä ylivoimapelejä pelannut? 2,13. Melkoisen huomattava ero, kun verrataan Neuvostoliittoon. Pomutko. Liiva. Ja Tekoslovakia on täysihukuinen, on nyt siinä ylivoimapelissä. Ottaa vaihdon, vaihtaa koko miehityksen. Siinä. Ja sitten uusi hänen laukauksensa Pelosenkin joutuu jo sen torjumaan. Ja poikittaisesta mailasta antaa nyt Jarmo Jalarvo sitten nähtävästi Neuvostoliiton pelaajalle rangaistuksen. Hörbiinaahan siinä telottiin. Ja parempi kai, kun puhun näistä vaihdoista, olisi käyttää sanaa miehistö, puhua miehistövaihdosta kuin miehityksen vaihdosta. Mistä miehittämisestään täällä nyt ei varsinaisesti kyllä ole kysymys, vaikka toisaalta jäätä miehitetään, kun sinne pelaamaan mennään. Aleksei Kusarov, 2 minuuttia poikittainen maila, aika 8.39. Ja Tekoslovakialla ylivoimatilanne 5-3 vastaan. 59 sekuntia, joka on pitkä aika. Ja nää voisi tässä ajassa Tekoslovakia vaikka ottaa askeleen kohti maailman mestaruutta tekemällä maali. Hördina, Rusitska, laukaus suoraan päin Igor Stelnovia siinä Rusitska. Kyllä rikkoi tuon hyvän ylivoimapelikuvion. Tuo itse sitten kiekon jälleen Neuvostoliiton alueelle. Mutta hänet kaadetaan kumeasti ja aivan oikein. Ja näin 5-3 ylivoima menee kohta Tekoslovakialta. Ylivoimapeli 5-4 vastaan, sillä jatkuu kuitenkin vielä reilun minuutin ajan. Hördina. Rosoleita voita kiekon saa Rusitska. Makarov on tulossa peliin. Näin Neuvostoliitolla 4 kenttäpelaajaa, mutta juuri samalla hetkellä, kun Makarov tulee jäälle, iskee puolustaja Saviana ja Tekoslovakia johtaa 1-0. Näin se rankaisee Neuvostoliittoa 2 minuuttisista. Peliä on pelattu 9 minuuttia 41 sekuntia, kun näemme
ottelun ensimmäisen maalin. Puolustaja Staviana aivan sinne tolpan viereen, kova laukaus. Osuma on tosiasia. Oli 10 ylivoiman maali Tšekkoslovakialle näissä jouluissa. Maalintekijä Staviana teki siinä turnauksen ensimmäisen maalinsa ja tärkeimmässä mahdollisessa ottelussa. Peter Rosolo maalin syöttäjä. No niin, erä on puoli välissä ja joko olla tuskoa Tšekkoslovakian mahdollisuuksia. Mahdollisuus on alusta lähtien ollut, mutta en mä vieläkään jaksa uskoa, että Tšekkoslovakia voittaa. Katatonov. Tiedä sitten, mikä on Neuvostoliiton pelaajien kipinä, koska käytännössä he tietävät, että joukkueella ei enää ole mahdollisuutta maailman mestaruuteen. Nimenomaan, ja tämmöisessä tilanteessa tietysti pelaaja voi lyödä läpi, niin jääkiekossakin joskus sanotaan. Ja Tšekkoslovakia on aloittanut erittäin tarkalla puolustuspelillä, eikä yritäkään mitään. Nyt tietysti tämä tilanne vaikeuttaa tilannetta jälleen. Staviaanan 2 minuuttia. 10.08 rangaistuksen alkuaika. Kiinni pitämisestä tämä rangaistus tulee. Jäällä Vladimir Krutov, joka on näissä ylivoimatilanteissa tottunut maaleja iskemään. Mikään ihme ei olisi, vaikka hän tekisi nyt tasoitusta yhteen. Petisov. Ja siinä on paikka tulossa. Petisov kuitenkin myöhästyy. Ja tuossa kun puhuimme Neuvostoliiton pelaajien otteesta, kun mestaruusmahdollisuudet ovat käytännössä menneet, ja me tietysti uskoo, että he tietoisesti löysivät pelaamista laimin tai pelaisivat tahallaan huonosti, mutta tuolla alitajunta saattaa kentällä joskus teettää ihmeitä. Krutov, Larionov, Makarov, Kakatonov, valelaukaus sitten syöttö. Kakatonov. Ja sitten Petisov. Kakatonov, Petisov. Kakatonov syöttö. Krutoville maalin edessä ja sitten tuon hyökkääjät Makarov ja Larionov. Komea kuvio, ei kuitenkaan täydellistä onnistumista. 38 sekuntia on vielä Neuvostoliitolla ylivoimapeliaikaa jäljellä. Hasek, Hasek huutaa tšekkoslovakialaisyleisö, jota on myös katsomassa suhteellisen paljon. Erittäin runsaasti täällä on sinikeltaista väriä. Ruotsalaiset ovat hyvin edustettuja. Hasek tietysti on mies, joka pystyy tämän ottelun ratkaisemaan ja melkein yksinään. Hän on pelannut todella mahtavasti jo kesä. Stelnov. Stelnov, Starikov, Kamenski, Homutov, Viikkov on siinä Neuvostoliiton miehistö jäällä. Ja sitten Kiekkopel on Seikkinillä. Tšekkoslovakian alivoimasta Seipa ja Pasek hyökkääjistä. Ja sitten viedään siellä puolustajia, jotka taitavat olla Kanslet ja Saikka. Nyt kuitenkin sitten Tšekkoslovakia on jo täysin lukuinen.
Italiana. Kiekko on edelleen neuvostoliittolaisilla. Tarikov. Kovaa pommitusta. Siinä oli kiekko irti tuolta Hasekin alta. Oli täysin pelattavissa. Mutta väliin pääsee kuitenkin sitten puolustaja Italiana sen verran, että neuvostoliittolainen ei siihen maailmansa ottaa. Tämä Tsekkoslovakian puolustaja Hankalaan kädellään heittää kiekon pois, niin kuin tässä hyvin näen. Oikeastaan rangaistuksen arvoinen teko. Maali mutta tuota ei varmasti tuomari voinut tehdä. Ei. Pieneen kulmaan tämä kuitenkin ajautui. Vilkkaassa liikkuu kiekko nyt neuvostoliittolaisten siirrettävänä. Sitten tulee Tsekkoslovakia vastahyökkäys tyypillisestä tilanteesta, kun ammutaan siniviivalla päin vastustajaa. Hyökkäys siniviivalla. Rusitskan vippaus omalle pelaajalle epäonnistuu. Nyt kiekon saa Rosol. Prahkin. Petlov. Kasatonov. Kasatonov. Neuvostojoukkueen kapteeni Fetisov. Ja häneltä otetaan kiekko pois Kutera, joka saa kunnia johtaa tätä Tsekkoslovakian neljättä kolmikkoa, joka nyt pelaa sitten Neuvostoliiton ykköstä vastaan edelleen. Ja on toistaiseksi pelannut hyvin. Tuossa edellisessä tilanteessa Rusitska oli turhankin epäitsekäs ja syöttö Rosolille meni nurkkaan. Paikka olisi ollut ampua erittäin hyvä. Ja nyt sitten kokonaisuudessaan tämä Jiji Kutseran kolmikko tuolla jäällä. Puolustajat on aina näiden hyökkäyskolmikoiden takana vaihtuvat, kun pelataan neljällä hyökkäysviolla ja kolmella puolustajan parilla. Katlet ja Jaroslav Benar ovat Tsekkoslovakian puolustajat. Katletilla kiekko. Yksi yllätys hänen Tsekkoslovakian MM-kisamiehistössä oli alun pitäen se, että toinen Katlet, eli Arnold Katlet, ei mahtunut tähän joukkueeseen mukaan. Larionov. Telnov. Kusarov nousee ylös, jättää Makarovsille. Kruutto. Pervuhin. Ja sitten paikalla terävästi Pasek. Tsekkoslovakian joukkueen kapteeni, joka on pelannut erinomaisen turnauksen. Kusarov. Omotto. Pervuhin. Kusarov. Pervuhin jälleen. Pasekille ei saada keskialueella. Kiekon ottaa Kamenski. Hieman tuollaista hakemista on kuitenkin Neuvostoliiton peli. Jykovin hyökkäys kolmikko jäällä. Kiekon ottaa Seiva.
Kasatonov ja tulee pitkä aloitus tuonne Tekoslovakian puolustusalueelle. Neuvostoliitto aloitti erittäin vahvasti ensimmäisen 2 minuutin aikana luultavasti 5-6 loistavaa maalitilannetta ja sen jälkeen Neuvostoliiton peli on kyllä alkanut kangertelee enemmän mitä pitämällä ollaan mennyt. Selvästi punainen lanka on jollakin tavalla hukkunut. Sitä ei ole Tekoslovakian maalin jälkeen löydetty. Aloitusvoitto Neuvostoliitolle Larionovin ansiosta. Mutta näin joukku ei pysty pitämään hyökkäysalueella kiekkoa. Fetisov. Makarov. Krutov. Ja väliin jälleen. Tekoslovakian pelaaja tällä kerralla puolustaja Horsela. Vauhdikkaasti ylös Doletsal. Katlet. Horsava. Tekoslovakialla vaihto kesken. Rusitska potkaisee juuri vaihtoon mennessään erinomaisen syötön tuonne keskialueelle. Ja sieltä sitten lähtee kiitämään David Kolek. Vaarallinen tilanne. David Kolek on tehnyt turnauksessa 3 maalia. Hän on nopea Sparta Prahan hyökkääjä. Ikää. Pojalla vasta 20 vuotta. Ja paljon pelivuosia tällä tasolla toivottavasti edes. Brahin. Stelnov. Svetlov. Stelnov. Kemenov. Starikov. Meno. Sherban. Pasek. Sherban. Vajaat 2 minuuttia ensimmäistä erää jäljellä per Hukin. Tekoslovakia johtaa siis 1-0. Näiden kisojen suurinta ennakkosuosikkia Neuvostoliittoa vastaan, mutta siitähän tämä jääkiekkoilu on mielenkiintoinen peli, että ennakkoasetelmat eivät läheskään aina pidä paikkaansa. Näin tapahtui 2 vuotta sitten Prahan kisoissa ihan sama. Nyt näyttää siltä, että Tihonov pelaa Makarovia 2 vuoroa sekä ensimmäisen 3 kentällä. Ja tämähän ei ole Sergei Makaroville mitään uutta, että häntä peluutetaan runsaasti. Nyt hän on omassa hyökkäyskolmikossaan Krutovin ja Larionovin kanssa. Krutov, Makarov. Tutkapari löytää toisensa, Makarov ei kuitenkaan pääse ampumaan. Kusarov ja sitten pitkä. Tsekkoslovakian taktiikka vaikuttaa melko lailla samalla lailla, mikä Ruotsi. Koitetaan pitää kiekkoa ja pelata rauhallisesti varman päälle koko ajan. Ja hyvin lähellähän oli, ettei tuo taktiikka Ruotsia vastaan tuonut voittoa, jolloin tilanne tässä sarjassa olisi jo selkeämpi Tsekkoslovakian kannalta. Ruotsi pääsi sitten aivan viime hetkillä vedettyä maalivahtilta pois kentältä 6 kenttäpelaajalla tasoittamaan 3-3, niin kuin suurin osa teistä varmasti muistaa. Ne olivat Håkan Luuvin tähtihetkiä ne.
kova laukaus aivan tuolta siniviivalta. Ja siitä sitten pelon Sheikkinin kyynär päästä kiekko kohti korkealla sijaitsevaa Wienerstadthalle kattoa. Perään viimeinen minuuttikin ehti tuossa jo alkaa pelaamatta tätä ensimmäistä erää on 55 sekuntia. Ja Neuvostoliiton ensimmäinen viisikko jatkaa edelleen. Nyt pelataan pitkiä vaihtoja, Tšekkoslovakia oli pakko vaihtaa. Näin kun Terran kolmikko ei enää ole tätä Larionovin vitiaa vastassa. Siellä ovat nyt hyökkäjistä Dolezal, Brdina ja Vole. Veloseikin, Petisov, Kruutto, Larionov. Kasatonov. Ja on vähän väkisin tehdä maalin tämä puolustaja Kasatonov, joka on paljon monipuolisempi pelaaja kuin kenties usein ajatellaan. Hän helposti jää puolustajaparinsa Petisovin ja sitten näiden ketjutaitureiden Kruutovin, Larionovin ja Makarovin varjoon. 20 sekuntia perää jäljellä tilanteesta rangaistukset molemmille joukkueille. Jo toisen kerran tässä ottelussa istuu Sergei Makarov rangaistusaitiossa. Tämä on hänelle melkoisen harvinaista ja todistaa ehkä sen, että varsin kovana kokee tämäkin kokenut taitava pelaaja sen tilanteen, missä Neuvostoliitto nyt pelaa. Tesla Pardubice pelaaja Jyiti Dolezal menee tuonne Tšekkoslovakian rangaistusaitioon Jarmo Jalarvon komennosta. Ja upseeri, kun on ammatissaan, on Jarmo Jalarvon. Siipiä Veikko eli lentäjä Tampereelta tottunut komentamaan. Pilvien Veikko, kai olisi oikeammin sanottu joka tapauksessa. Ensimmäinen erä Tšekkoslovakialle. Ja tässä 1-0 numeroi kuitenkin mikään. Mitään ei ole vielä ratkaistu tässä jännittävässä maailmanmestaruuskilpailujen viimeisessä pelissä. Latautuneita tähän huolimatta tästä suuresta maalierosta. Yritystä oli koko ajan. Ainakin jäällä oli sellainen tunnelma, että jokaisesta kiekosta taisteltiin viimeiseen asti. Tilastojen mukaan nuo kanadalaiset ovat erittäin hyviä aloittajia. Kuinka he menevät tuohon aloitukseen? Menevätkö he teidän linjanne mukaisesti, niin kuin kuuluu? Kyllä he yleensä ovat varsin vaikeita linjatuomarin kannalta, että kyllä siinä suhteellisen tiukkana täytyy olla, että niin kuin periaatteessa kyllä aika monet joukkueet täällä, että he asettuvat oikealla tavalla tähän aloitukseen. Ei kanadalaiset sinänsä ole mitään poikkeuksia näissä vaikeissa aloittajissa, vaan kyllä sitä vaikeita aloittajia löytyy joka joukkueessa. Onko hieman sellainen sääntö, että hyvä aloittaja, joka tuolla tilastossa on korkealla, on tavallaan myös huono aloittaja tuomarin kannalta? Se riippuu tuomarista, ei välttämättä. Et jos tuomari vaatii aloituksen kunnolliseksi, niin se on hyvin pitkälle myöskin hänestäkin. Ja kyllä, hyviä aloittajia on, jotka aloittavat myöskin oikein. Et ei se siinä mielessä ole tilanne, että hyvä aloittaja tilastollisesti on sitten väärin aloittaja aina. Että kyllä niissä on riippuu tietysti paljonkin otteluista ja myöskin tietysti tuomareista. Taisimme muuten edellisessä ottelussa Timo Lahtisen kanssa täällä sanoa, että Ruotsin Mikael Anderssonin tekemä maali vaikutti paitsiolta. Sinä olet tiukasti toista mieltä, kun itse olit siellä paikalla. Olen ehdottomasti tietysti toista mieltä. Jos mielestäni se olisi ollut paitsio, mä olisin viheltänyt sen. Ja kyllä edelleen olen sitä mieltä, että toivon, että olisi mahdollisuus katsoa tämä tilanne kuvalta, niin käsitykseni mukaan tilanne silloin tulisi esille, että tilanne ei ollut paitsi. No, me emme täällä, meillä ei ole mahdollisuutta nyt lähteä kuvaltaan, eikä me välttämättä niin pidä tästä omasta näkemyksestämme, joka määritulaisen hidastuksen kautta syntyi kyyni. Kaiken kaikkiaan Lasse Vanhanen ja Stukisati ovat menneet
oikein mukavasti taas kerran ja työskentelyäsi on ollut ilo seurata, että kiitoksia paljon ja onnea jatkoon. Kiitoksia. Ja näin on ottelun toinen erä sitten lähtenyt käyntiin ja näistä Tsekkoslovakian 1-0 johtonumeroista. Siis jatketaan, tilannehan on jäällä sellainen, että molemmilla joukkueilla on ainoastaan 4 kenttäpelaajaa. Rangaistuilla pelaajilla on aikaa vielä 1:10 ennen kuin he pääsevät peliin mukaan. Kiekkoa pitää Benak. Antoi sen sitten Katletsille, jälleen Benak. Kutsera ja Plk ovat Tsekkoslovakian hyökkääjäpelaajista parhaillaan menossa vaihtoon. Ja siinä kaatuu omia aikojaan vastustajaan. Neuvostoliiton Pyykkov, tuossa ei ollut mitään. Hördina vie kiekkoa ylös. Sherban. Hördina. Laukaus ohi Belosheikkinin maalin. 15 sekuntia vielä rangaistulla pelaajilla. Penkkiaikaa jäljellä. Ja siitä oli tulla paitsio. Tilanne kuitenkin purkaantui ja näin sitten molemmat jatkavat 5 kenttäpelaajalla. Joukkueet täysilukuiset. Rusitka. Ja tuosta tilanteesta tulee paitsio. Alkusarjan ottelu päättyi siis Neuvostoliitolle perinselvästi numeroin 6-1. Tästä pelistä näyttäisi, ettei mitään maalijuhlaa taida tulla kummallekaan joukkueelle. Tuossa alkusarjan pelissä neuvostoliittolaismaaleissa iski Petison 2, Larionov, Starikov, Katatonov ja Pyykov olivat myös maalintekijöitä. Tsekkoslovakian ainoa teki Libor Dolana. Ja jos tuota ottelua vielä muistellaan, se oli semmallinen peli, että nämä joukkueet olivat kuin eri planeetalta. Niin ylivoimainen Neuvostoliitto oli. Ja näin sitten jääkiekkoilusta päättävät lyhyenkin ajan sisällä nämä, ja aina kun eri ottelu tulee, niin voimasuhteet muuttua ja tasoittua. Ja nyt antaa Jarmo Jalarvo pestämisestä rangaistuksen Tsekkoslovakian pelaajalle, joka on Peter Rosol. 22-vuotias mies Litvinovista. Ja Neuvostoliitolla oma etsikkoaikansa. Muistettavaa nyt kuitenkin on se, että kyllähän voitolla Neuvostoliitto varmistaisi itselleen hopeamitali. Semenov. Jos tilastoihin on uskomista, nyt on Neuvostoliitolla 3. ylivoimapeli ja tilastojen mukaan pitäisi tulla maali. Semenov. Kova hieman itsekästi laukaus tuossa tilanteessa, kun Semenov oli aivan vapaana ja syötettävissä Tsekkoslovakian 4 keskellä. Pervukin. Gusarov ja hyvin ohjaa Semenov, mutta aset pitää maalinsa puskaan. Petlov. Kamenski. Ja kiekko on vähän lausua
saksalaisen linjatuomarin Uwe van der Vennin päähän. Onneksi näin ei käy. Larionov kaatuu Horsavan mailaan. Petisov jauhjaamassa on sitten Kruutov, mutta Hasek pitää edelleen maalinsa puhtaan. Larionov hyvin hyötön väliin Tsekkoslovakian puolustuksesta Horsava. Makarov. Erinomainen syöttö Kasatonoville. Tämä painetaan kuitenkin kentän kulmaan. Kasatonov. Larionov, Kasatonov. Ja sitten alivoimalla pääsee näin Pörsina tilanteeseen, jossa hän olisi voinut vaikkapa jo siinä ratkaista tämän pelin. Grutto. Tilanteet vaihtuvat nyt. Hurjaa vauhtia kentän päästä päähän. Tsekkoslovakia on jälleen täysin lukuinen. Petisov. Ja jos kysyn nyt Pinkä näin päin, että mitä pidit tuosta Tsekkoslovakian alivoimapelistä? Erinomaista alivoimapeliä ja tilastot valehtelevat tietysti, kun on kyseessä MM-finaali. Mutta Tsekkoslovakia pelasi ja tämä Hasek tekee reklaamia itselleen enemmän ja enemmän. Todella mahtava maalivahti. Ei ole turhaa valittu ensimmäiseen ottaas joukkueeseen. Se varmasti Hasek olisi valittu täältä jo NHL liigaan, jos hän edustaisi jotakin muuta maata. Ilman muuta. Ja varmaan listattu on. Kyllä, varmasti hänen nimensä on jo jonkin seuran paperissa. Siinä näette vielä tuon Hördinan tilanteen, jota tämä ei kuitenkaan pystynyt käyttämään hyväkseen. Mainio maalivahtihan on myös Jevgeni Beloseikki. Myös siellä yritettiin taklata kiekotonta miestä. Kiekon nappaa sitten Peter Rosolle, joka perottuu hyvin tuosta leukakuojuksestaan. Hyvä syöttö Liiballe. Ja Liiban laukauskaan ei ole huono. Liiba. Bena. Savjana. Rosol. Starikov. Komuto. Valtio ottaa Kamenski. Mutta menee tuohon Tsekkoslovakian linjapuolustukseen. Seiba. Benak. Benakin laukaus osuu matkalla Kusarofiin. Ja se vaimentaa laukauksen tehoa huomattavasti. Sitten uusi yritys, mutta kiekko päätyy. Toista erää pelattu kohta 7 minuuttia, tarkalleen 6.59. Pelissä nähty toistaiseksi vain yksi maali, ja sen teki siis Tsekkoslovakia. Ja näillä numeroilla se tuli siis Tsekkoslovakiasta maailmanmestari. Servan. Seiba. Ja kiekko luistaa hänen mailansa alta. Savjana, jonka mailaan neuvostoliittolainen hieman takertuu kiinni. Kusarov hakee alhaalta. Servan. Semakkia etsittiin tuolla syötöllä.
siinä. Hyvä jätkä Skoletal. Ja kiekko pomppaa vaarallisesti Pelo Seikkiniltä, mutta paikalla ei ole kuin neuvostoliittolaispelaaja. 7.56 pelattu. Kysyvän näköisenä Viktor Tihanov. Ja taustalla sitten Vladimir Jurdinov, jonka monet suomalaiset jääkiekkoihmiset vielä joskus näkisivät toimivasta suomalaisen jääkiekkoilun hyväksi. Temakilta tuottaa kiekon ratkaisevalla hetkellä tsekkoslovakialaispuolustaja, joka tuossa tilanteessa oli Ludek Saika. Ja hän järjestää nyt sitten päätyyn ruuhkaa. Kiekko kuitenkin liikkuu koko ajan. Neuvostoliittolainen ei antanut siinä Saikalle rauhaa. Semeno. Petitov. Saika. Ja lyö kiekko pois omalta puolustusalueelta. Svetlov. Kördina. Erinomainen syöttö kärkeen Seivalle, nopealle luistelijalle, joka ei kuitenkaan hallitse kiekkoa tuosta tilanteesta tarpeeksi hyvin. Ja pelissä riittää vauhtia. Kasatonov. Makarov. Makarov. Ja kiekko katsomon puolelle. 9.28. Toista erää pelattu. Timo Lahtinen, ottelu alkaa olla puolivälissä. Onko pelisysteemissä ollut muutoksia tässä toisen erän alkujaksolla? No ei. Tsekkoslovakia jaksaa pelata tätä järkevää, rauhallista pelityyliä ja se tietysti ärsyttää Neuvostoliiton pelaaja, joka jollakin lailla on luopunut tästä, vaikuttaa siltä ainakin. Tietää, että täytyy 10 maalia tehdä ja nyt 11, että tilanne on täysin mahdoton Neuvostoliitolla. Siemanhan tosiaan tuollainen turhautuneisuus, hän silloin tällöin näkyy neuvostoliittolaisen pelaajien kasvoiltakin. Vaikka ei tässä kiekko aika paljon pitävätkin, mutta näitä tilanteita toisaalta tulee sitten myös. Ei kuitenkaan niin paljon, että niitä pitäisi tällä tavalla hukata. Siinä Rusiskan hyökkäyskolmikon oikea laita, viiva, ampui maalin ohi. Rusiska, viiva. Rusiska. Joka otetaan voimakkaasti. Jarmo Jalarmon käsi nousee ylös. Rangaistus on tulossa. Ja se tulee ajassa 10.11. Toista erää. Ja rangaistusaiti on sitten neuvostoliittolaispuolustaja. Neuvostoliiton kokeneesta päästä kaiken lisäksi Sergei Starikov. 28-vuotias Moskovan TSKA:n pelaaja, joka tässä turnauksessa on tehnyt 4 maalia puolustajaksi varsin tuloksellista jälkeä. Neljä maalia Starikoville on paljon, koska aikaisemmin tällä MM-tasolla yhteensä hän on tehnyt 3 maalia. Ja nyt siis MM-maaleja 7 miehellä koossa. Tsekkoslovakki on tässä pelissä yhden ylivoimamaalin jo tehnyt, että tietysti tässä on nyt kiinnostava vaihe pelissä. Ja Pasekin kentällinen. Pasek on tuolta maalivahden vasemmalta puolelta B-pisteeltä tehnyt 2 maalia näissä otteluissa tähän mennessä. Katsotaan, onko sama taktiikka edelleen.
ja nimenomaan nämä kaksi hienoa maalia Pasekon tehnyt niin kuin tarkoititkin varmasti juuri näissä mitalisarjan ottelussa tosi tärkeistä koitoksista. Seiba. Ja hyvin, hyvin kevyellä otteella menee siihen Benak. Ja on näin menettää oman maalin edessä kiekon neuvostoliittolaiselle. Kördiina vapaana, Seipä vasemmalla, suoraan syöttöä ei tule. Ylivoima miehistöä vaihtaa nyt Tekoslovakia, Hördiina. Kiekon hoitaa kuitenkin Kasatono. Ja sitten Homuto. Imee sinne puolustajia mukaansa. Ja näin pääsee sitten syöttämään vapaasti tuonne keskialueelle. 50 sekuntia hieman alle, Starikovina rangaistusaikaa jäljellä. Soletal. Korsava. Veloseikki. Korsava. Ei tavoittanut Polekkia. Kovin korkeata arvosanaa ei kyllä nyt Tekoslovakia tässä ylivoimapelistään saa. Semeno. Ja Neuvostoliitto on täysin lukuinen. Rosol. Rusitka. Mukaan kiittää Liipa, mutta ei pääse kiekkoon. Kun Rosol sen ottaa, on tilanne jo paikki. Ruotsin liput eivät toistaiseksi ole katsomassa vielä kovinkaan paljon riehuneet. Syykin on selvä, kun Tekoslovakia johtaa, on se kiinni maailmanmestaruudessa. Kaikki ruotsalaiset täällä luonnollisesti toivovat Neuvostoliitolle pikaisesti maalia. Larionov. Tuimaan vauhtiin lähtee Makarov. Krutov. Starikov, Krutov. Ja hyvin, hyvin helpon näköisesti Hasek tuon suhteellisen löysän laukauksen torjuu. Ja näin hän sitten varmistaa tilanteen. Dominik Hasek on Tekoslovakian mestarijoukkueen Tesla Pardubicen maalilahti. Poika mies vielä tällä hetkellä, mikä kaikille Suomen tytöille, vapaille tyttärille tiedoksi. Junioreiden Euroopan mestaruuskilpailussa 1982 Hasek jo lahjoillaan herätti huomiota. Tämän jälkeen hän pelasi kaksi kertaa alle 20-vuotiaiden maailmanmestaruuskilpailuissa. Kunnes sitten jo on ollut kaksi kertaa miestenkin maailmanmestaruuskilpailuissa mukana ennen tätä. Hyvin nuorenakin oli jo vuonna 1983 ja sitten viime vuonna Moskovassa. Aleksei Kusarov. Kookas 187 senttinen Moskovan CSKA:n puolustaja. Ja
Ja linjatuomareista Van der Ven vaihtaa neuvostoliittolaisaloittaja. Vasiljev tulee Tematin paikalla. Mihail Vasiljev ei ole mitään sukua Neuvostoliiton entiselle järkelemäiselle puolustajalle Valeri Vasiljeville. Temat. Kusaro. Ja kahdenkin miehen paitsi on tuossa tilanteessa. Miele. Totisia ilmeitä täällä punannustojen aitiossa. Eikä syystä. Ja minäkään tähän hätään keksi heille nyt oikein kamalasti naurun aiheet. Ilon aiheet. Kaikki pitävät täällä yksimielisesti Neuvostoliittoa maailman parhaana jääkiekkojoukkueena, mutta tulokset nyt sitten kuitenkin puhuvat toista. Tästä mitalisarjasta nimenomaan. Pyykkovin laukaus. Ja taas kerran kiekotiellä sitten ne hakee. Kova aloittamaan Hordinaa vastaan. Diina voittaa aloituksen näillä. Tekosolakia heti ylös Tolessal kiekon perään. Vastastaan hän saa hänellä Kasatonov. Sitten paikalla Fetisov. Rangaistus on tulossa. Se on tulossa Tekoslovakian joukkueelle. Ja nyt se tulee, kun kiekon ottaa Tekoslovakian pelaaja. Hördina menee kysymään rangaistuksen syytä Jarmo Jalarvolta, joka luonnollisesti pitää päänsä tässä tilanteessa. Ja Hasek on lievästi loukkaantunut. Toivotaan, ettei mitään vakavempaa. Ja tässä siinä häntä kopauttaa neuvostoliittolaispelaaja selvästi. Ja hyppää vielä kaupan päälliseksi. Tämä on selvästi Hasek. Heti katsoi tuota kättään, kun lyönti häneen osui. Joka tapauksessa rangaistusta ei tule neuvostoliiton pelaajalle, vaan sen saa Tekoslovakian J.J. Jolettal. Tesla Pardubicesta hänkinen, niin kuin maalivahti Dominik Hasek. Ja Neuvostoliiton neljäs ylivoimapelitilanne. Ja pyytään onnistumista. Ei ole vielä siis näistä ylivoimapeleistä tapahtunut sen paremmin kuin maaliteossa muutenkaan. Tilastoprosentti on mennyt alle 50 varmasti jo. Tilastoprosentti nimenomaan koko turnauksessakin. 1.50 Tekoslovakian rangaistusta jäljellä. Ja nyt on Neuvostoliitolla sitten 1.5 alkuperäisestä kokonaisesta muodostaa jäällä. Kasatonov ja Fetisov. Larionovin hyökkäysvitjana takana. Ja Pasek Tekoslovakian paras aloittaja tuli kentällä. Ja siinä näkkä syyn. Pasek ottaa kiekon valkopaitaiselle tekstijoukkueelle. Ja kun kysymyksessä oli nimenomaan Pasek, tekkien ja slovakkien joukkueelle täytyy tällöin sanoa. Dusan Pasekhan on Slovan Bratislavan pelaaja. Jos ette kaikki tätä muista.
Casatona. Pettison asettaa nopeasti kiekon siihen niin, että pääsee laukaisemaan. Mutta sitten Hasekin käsikin jo toimii. Ja näin on tämä hyvä maalivahti rettoutua tuosta tilanteesta välillä. Rentoutumisen taito sinänsä varmasti on maalivahdin tärkeimpiä ominaisuuksia. Kyllä, ehdottomasti. Tässä nähdään, kuinka Fetisov ikään kuin hiipi tähän paikalle ja sai... Syöttö ei ihan tullut perille niin kuin oli tarkoitettu, mutta muuten Fetisov olisi ollut aivan nyt vapaana tässä tilanteessa. Minuutin verran vielä Neuvostoliitolla ylivoimapeli aikaa. Larionov, Makarov ja sitten laukaus, joka lähettää matkaan Casatona. Krutto. Petisovin laukaus päin Tsekkoslovakian pelaajia. Hrdina. Casatona. Makaro. Kiekon ottaa kuitenkin Krutto. Ja sitten lopullisesti Dominik Hasek, joka on perin kaukana maalistaan tässä tilanteessa. Neljä minuuttia jäljellä ottelun toista erää. Numerot Tsekkoslovakialle ensimmäisen erän maalilla edelleen 1-0. Kahdenkymmenen kolmen sekunnin kuluttua tsekkoslovakialaishyökkääjä Soletal pääsemässä se pois rangaistusaitiosta. Ja Dusan Pasek muiden mukana odottaa neljättä kenttäpelaajaa Tsekkoslovakian joukkueeseen. Hieman myöhässä paikalle tulee Easy Cheiba. Ja Jarmo Jalarvo kävi hieman huomauttamassa Tsekkoslovakian valmennusjohtoa viivyttelystä. Viikkovahly aloituksesta kiekon Tsekkoslovakian päätyyn. Tsekkoslovakia sitten kuitenkin purkaa tuon Neuvostoliiton ylivoimatilanteen. Ja aivan pian joukkue on täysilukuinen. Paitsio näyttää linjatuomareista Sven Olof Lundström. Kaksi sekuntia ainoastaan niin tätä rangaistusaikaa jäljellä. Sitähän oli sanomassa. Joo. Taitaa käydä sillä tavalla, että heitä menevät tilastopaperit kuule menemään, kun kyllä nyt tilastot eivät pidä lainkaan paikkaan. Rantiset Pospisille. Verryttelypuserossa ja muu Tsekkoslovakian joukkuejohto niin on sitten pikkutakki päällä. Kenties tulevien maailmanmestareiden johtomiehiä. Petlov. Bykov. Ja siinä kyllä kulki tuo kiekko mieheltä miehelle kuin unelma. Mutta siinä tulee heti perään sitten näitä Tsekkoslovakian osaamisesta. Kaksi hienoa hyökkäystä peräskäin. Kulikin rystylaukaus. Joka on kohta varmaan. Tästä tulee
mies saa ikään kuin ilmatteeksi kiekon ja siitä tulee rystylaukaus. Ja maalivahdilla ei ole hätää suurempaa. Fetisov lyö päätyy, sieltä hakee Horsava. Eikä tuolla Fetisov, se oli Myylev. 2.5 minuuttia erää jäljellä. Liipa on kuitenkin yksin. Rusitska koittaa tulla apuun ja pääsee siitä ohjaamaan Kiekkoa. Horsava, Liipa. Temak, Vasiljev. Ja hän saa melkoisen tällin Mihail Vasiljev Serbanin mailasta. Ja lyhistyy tuonne jäälle. Peli kuitenkin jatkuu. Pitkät ja nyt aloitus Neuvostoliiton puolustusalueelle. Kuva tulee nyt Tsekkoslovakian vaihtoaitiosta. Tuolla Neuvostoliiton puolella olisimme nähneet, minkälaisiin toimenpiteisiin siellä alettiin Temakin loukkaantumisen johdosta. Tsekkoslovakia käyttää joka sekunnin hyväkseen nyt vaihtojen välillä. Tarvitsee jokaisen sekunnin. Tempoisessa pelissä ja turnauksen viimeisessä ottelussa nämä palautumisajat tietysti ovat vielä tärkeämpiä kuin helpommissa alkusarjan kamppailuissa. Semeno. Sterni. Semeno, Kasatonov, Fetisov, Brahmi. Viimeinen minuutti toisesta erästä, Pasek, Semeno. Vielä on Neuvostoliitolla omat mahdollisuutensa. Kun kiekko pysyy tuolla Tsekkoslovakian alueella, sitten kapteeni Pasek rauhoittaa Tsekkoslovakian peliä. Ja näin molemmat joukkueet vaihtavat. 40 sekuntia erää jäljellä. Fetisov. Kutsera. Hyvä laukaus ja siihen paluu kiekkoon ei aivan ehdi Dolana. Puolustajista tulittavat nyt molemmatkin toiselta puolelta. Korsava ja toiselta puolen Saitka. Makarov suistui nurin tuossa siniviivalla. Viimeinen laukaus tässä erässä, sillä tummeri soi niin kuin kuulette. Tämä toinen erä päättyy nyt sitten täysin maalittomana 0-0. Ja tuolla ensimmäisessä erässä ajassa 9.41 Stavjanan tekemällä maalilla. Melkoinen muutos viime vuodesta. Tsekkoslovakia epäonnistui aivan täysin Moskovassa. Sinne tultiin ehkä hieman liiaksi takinnapit levällään tuon maailmanmestaruuden jälkeen. Ja näin sitten kuhtaisettiin heti alkusarjan ottelussa Puolaan, josta alamäki alkoikin. Nyt Tsekkoslovakian joukkueessa on 9 ensikertalaista. Oletko huomannut, että Tsekkoslovakia olisi täällä pelannut jollain lailla erilaista jääkiekkoilua kuin esimerkiksi vuosi sitten? En mä usko, että viime vuonnakaan oli huono joukkue. Siinä kävi tosiaan tässä ensimmäisessä ottelussa epäonnea
Ja sitten kun paineet kasvaa, niin sitten siinä saattaa tapahtua. Tämä saattaa olla erittäin terveellinenkin tsekolovakki jääkiekkoilulle. Tämmöinen epäonni, silloin herätään ja silloin tehdään vielä enemmän töitä taustalla ja joka puolella. Ja tuloksena nähdään tällä hetkellä, tsekolovakki on lähellä M-kultaa. Kyllä M-kultaa ovat odottamassa myös tuolla päätypäätunoskan Ruotsin joukkueen pelaajat, jotka totta kai tässä kamppailussa pitävät Neuvostoliiton puolta. Ruotsillehan riittäisi se, että Neuvostoliitto pystyisi tekemään pelistä edes takapelin. Ja tällöin Ruotsi olisi erinomaisella maalierollaan, joka tällä hetkellä on 14-5. Ja sitten pistemäärällään 4 tästä mitalisarjasta, joka yksinkertaisena kierroksena, sarjakierroksena pelataan, niin olisi paras. Tsekoslovakianen jääkiekkomestarihan muuten on Tesla Pardubic, niin kuin olen tainnut sanoa, kun olen puhunut jo Dominik Hasekista. Tsekoslovakianen jääkiekkoilusta pelataan samalla lailla kuin meilläkin loppuottelut, pudotuspelit sitten sarjan päälle. Loppuottelu pelataan paran 5 järjestelmällä ja numeroin 3-2 ottelun voitoin. Tesla Pardubic voitti sikäläisen armeijajoukkueen Dukla Jihlavan. Kolmas sarjassa oli Sparta Praha ja 4. VSZ Kosit. Ja näin sitten unohdetaan nämä eri maiden kansalliset asiat. Kansainvälinen jääkiekkoilu pyörii näyttävästi viimeistä kierrostaan nyt Wienin maailmanmestaruuskilpailuissa. Ykkösviisikko Neuvostoliitolla, joka ei ole yhtä nälkäinen ollut nimenomaan näistä ratkaisuotteluista kuin monasti aikaisemmin. Yrittää nyt joka tapauksessa ratkaisua tasoittaa peliä. Joo, tuo viisikko pelaa jälleen pitkää vaihtoa näin, että Tsekoslovakia on tehnyt jo erässä yhden vaihdon. Nyt vasta sitten Neuvostoliitto tekee ensimmäistään. Ja neuvostoliittolaisista tulossa jälleen Pyykkovin hyökkäyskolmikko. Kamenski, Pyykkov, Homutov, puolustajat ovat Stelnov ja Starikov. Tuosta ei tule pitkää. Tsekoslovakian puolustajat ovat Sherban ja Staviana. Ja ketjussa sitten Tolesal, Hrdina, Volek. Melkoisen pyörityksen Pyykkovin kolmikko pystyi aikaansaamaan tuonne Tsekoslovakian maalille. Stelno. Starikov. Eikä tule pitkään. Brahmin kaatuu Tsekoslovakian maalin taakse. Viipa ottaa kiekon. Liiva. Rusikka. Erinomaisesti Rosalille, jonka ohjaus ei mene kovin paljon peloseittinen maalin ohi. Pyykkov. Ja kookas puolustaja Pusarov lähtee ylös voimakkaasti. Tsekoslovakialaiset virkaveljet olivat tilanteessa myöhässä. Rosol. Pervuhin. Brahin. Semenov. Ohjaamassa. Oli ylhäällä Svetlov. Sen kanssa Tonov. Miller. Brahin. Ja näin tsekoslovakialaiset pienessä paniikissa nyt omalla alueella. Sitten kiekon ottaa Serdi. Ja saa sen rauhoittavasti tuohon keskialueen puolelle, josta taas kuitenkin nopeasti kiekon ottaa Neuvostoliitto. Kaikki muu tuntuu nyt Neuvostoliitolta onnistuvan paitsi maalinteko. Kasatono.
Sema. Laukaus ohi. Kasatono. Sherban. Kasatono. Kutsera. Erinomainen laukaus. Ja tämä nuori Kutsera, vasta 20-vuotiaan asevelvollinen keskusmies tässä Tekoslovakian neljännessä kolmikossa, niin kuin on totuttu sanomaan, vaikka tämä kolmikko nyt pelaa Neuvostoliiton ykköstä vastaan. Hän on mielestäni ollut erittäin pirteä ja hyvä tässä ottelussa. Erinomainen, ja tämä kolmen konsonantin pelaaja numero 20, ja sä saat lausua tämän nimen, on ollut myös erittäin mielenkiintoinen pelaaja. Konsonanttipelaajan nimi merkitsee suomeksi susia. Lähes yhtä lyhyt nimi kuin Simo Sudellakin. Molemmat ovat laitahyökkääjiä vasemmalla. Stariko, Ruutto. Lariono. Ja jokin nyt kangertelee näistä Neuvostoliiton hyökkäyksiin lähdössä, vaikka Lariono nyt pääsee tuonne Tekoslovakian puolustusalueelle. Stelnov yrittää tehdä sinne ruuhkaa ja saakin sen aikaan. Tekoslovakia pelaa niin sanottua 4-1-systeemiä, joka tarkoittaa, että neljä pelaajaa menee niin nopeasti, kun ollaan hävitty kiekkoon omaa maalia kohti ja omalle siniviivalle, ja yksi niistä häiritsee kiekon suojaa. Siksi ehkä näyttääkin, että Neuvostoliitto saa omassa päässä ja keskialueella hienoja kuvioita aikaa, mutta mitään ei tapahdu oikeastaan päästä hyökkäys sinivioon yli kunnolla. Tällä kerralla katkaisu tulee jo keskialueella. Ja taas rakentaa sitten Neuvostoliitto uudestaan per Wuhkin Bykov, joka Bolet ratkaisee. Taklaa hyvin Hogutov. Ja näin koti ja kohden ovat jo luistelleet vilkkaasti taas Tekoslovakian pelaajat ja ottavat kiekon. Bolet. Bykov. Hogutov. Bykov. Ja nyt tulee sitten pitkä peti sopinen koskiessa kiekkoon. Viimeistä erääkin on pelattu jo 6 minuuttia 6 sekuntia. Tilanne ei ole miksikään muuttunut sitten ensimmäisen erään. Karel Kuut vasemmalla silmälasin päästä. Sitten Francisek Kospisil ja Jan Starki, Stanislav Neveseli. Siinä tuttuja nimiä jääkiekkoilevalle maailmalla. Tekoslovakian valmennusjohdossa ja joukkueen johdossa. Brahkin. Kiekon hakee Kasatono. Hyvä aloitus Tekoslovakian puolustusalueelle. Pelosheikin saa hetken aikaa rauhassa korjata varusteitaan ja palautua muutoinkin.
tiiviissä neuvottelussa tuolla Neuvostoliiton vaihtoaitiossa muuten parhaillaan Viktor Tihanov ja Vladimir Jurtino. Pasek. Ja vaikka Stelnov hänet taklaa ja sivuun kiekosta, oli siinä erinomainen näyte Tekoslovakian kapteenin pelitaidoista. Pasek jälleen. Seipa. Francisek Cerny. Keskialueen paitsio. Ja kuten monta kertaa ennenkin, kun tämmöiset palaverit käydään Neuvostoliiton aitiossa, niin ihme kyllä Jurtinov näyttää hallitsevan tämmöisen painetilaksi paljon paremmin kuin itse päällikkö siellä. Että, ja tälläkin kerralla näytti siltä, että Jurtinov otti asiat käteen. Ja lähetti tuonne jäälle tässä vaiheessa sitten Neuvostoliiton ykköskentällisen. Se siellä nyt ainakin tuon yhteispalaverin tuloksena on. Katsotaan sitten pelaako tämä viisikko taas niin sanotun pitkän vaihdon. Kasatono. Jossa kiinni Kutsera, samoin Dolana. Tekoslovakian nuoret miehet hoitavat edelleen osuutensa. Neuvostoliiton ykkösviisikon häiritsijöinä ja vartijoina erittäin hyvin. Ja sitten että kun lakia joutuu kuitenkin jo vaihtamaan osittain tuota miehitystä. Neuvostoliiton ykkönen on ja pysyy jäällä. Makarov. Ja täydellinen harhansyöttö tältä hyvältä pelaajalta. Eikä suinkaan ensimmäinen. Gusarov, Petisov. Ja näin menee sitten Neuvostoliitonkin ykkösviisikko hiljalleen vaihtoon. Hyökkäjät ovat sinne menneet jo kaikki. Tämän paitsion jälkeen kolmatta erää pelattu jo 8.48. Luultavasti Neuvostoliitto kanssa menee kolmeen kentälliseen. Pistää parhaat pelaajat pelaamaan yhdessä ja se on ainoa mahdollisuus, mitä valmentaja tässä vaiheessa voi tehdä. Perhuhkin. Semenov. Katlet. Ja hän hieman loukkaantuu tuossa tilanteessa. Siinä mitä todennäköisimmin aika vahingossa neuvostoliittolainen luistelee hieman nuorta Saumir Katlettia päin, jota kokeneempi Jaroslav Penak käy siinä lohduttamassa. Jaroslav Penakkin on vielä nuori mies, 25-vuotias, mutta on edustanut maata jo neljissä maailmanmestaruuskilpailuissa ja Sarajevon olympialaisissa. Sehän on itsekin jo siinä hieman katsettiin törmäämään. Semenov saa joka tapauksessa törmäilystään 2 minuuttia. Tämä Moskovan Dynamon keskushyökkääjä. Semenov on täällä tehnyt 2 maalia, antanut 1 maalisyötön. Neuvostoliittolaiselle keskushyökkääjälle se ei ole kovin paljon. Saikka, Rusikka. Rosol, Rusikka. Rosol, Rusikka, Liipa. Tekoslovakian hyökkäjät ylivoimapelissä, puolustajat Saikka ja Horsava. Starikov, Steldov, Pyykkov. Ja Svetlov siinä Neuvostoliiton alivoimakokoonpano, joka pystyy pitämään kiekkoa pitkään Tekoslovakian puolustusalueella.
näin sitten ylivoimahyökkäystä yrittää rakentaa taikka. Tätä minuutti Semenovin rangaistusta jäljellä. Teiba, viiva. Ja erinomaisesti maalin edessä Pasek, mutta Peloseikkinen ei jätä hänelle tarpeeksi tilaa. Petisov. Petisov. Ja nyt lähtee neuvostojoukkueen kapteeni kohti Hasekia, mutta jotain jää tuostakin puuttumaan. Ja tästä pysäytetään tähti viisikon puolustajan ylösnousu. Melkoisen tylyllä tavalla. Ottelu aikaa jäljellä 9 minuuttia 13 sekuntia. Semenovin rangaistusta vielä 19 sekuntia. Dolana. Kutsera menettää. Keskialueella kiekko piilevillä. Sitten se kaivaa pylk. Dolana. Voimaa hän ei saa tuohon laukaukseensa ja näin on Neuvostoliitto täysin lukuinen. Juri Myyle. Semenov. Perhuhin. Stelno, jonka pysäyttää siinä Volek. Ja voimakkaasti ottaa Saikan tuosta Neuvostoliiton Byykovin ja ottaa hänestä myös kiinni ja tästä tulee sitten 2 minuutin rangaistus ajassa 51-57. Ja kukapa tietää, vaikka tässä olisi ottelun ratkaisun avain. Vaikka Neuvostoliitto ei nyt parhaassa vireessään olisikaan. Ei millään joukkueella oikein turhaan ole varaa pelata sitä vastaan alivoimaisena. Ottelun 2. ensimmäisessä erässään Tsekoslovakialla oli 5-2 minuutin rangaistusta, Neuvostoliitolla puolestaan 4. Tässä erässä nyt sitten tilanto on tasan. Jarmo Jalarvo viheltää pelin poikki, maali siirtyy pois paikaltaan. Katsotaan sitten mikä on aloituspaikka. Kyllä sinä Tsekoslovakia pelaaja viemänä tilannetta edesauttaa. Nykäisee käsillään tuon maalin pois paikaltaan ja näin aloituskin pysyy Tsekoslovakian puolustusalueella aivan oikein. Jarmo Jalarvo on hyvin pitänyt pelin ohja käsissään. Kamenski, laukaus estetään. Viiva. Ja hänen vetonsa peittää Stelno. Sitten tulee Homutov. Ja nyt pelataan maali.
Otetaanko tässä nyt Ruotsi maailmanmestariksi? Brutus, kukapa muu on sitten lopulta vapauttavan neuvostoliittolaismaalin tekijänä, kun rangaistusaikaa jäi taikalle vielä 1:15. Ja murheellinen mies on varmasti ainakin juuri Lunet Taika. Komutus tuo kiekon ylös. Siitä se menee sitten taakse Knutoville. Tuollainen sekakentällinen jäällä neuvostoliittolaisilla. Ja näin syntyvät sitten ottelussa 1-1 numerot. Ja jos nämä numerot jäävät voimaan, tietää se sitä, että Neuvostoliitto nousee 3 pisteeseen yhdessä Tsekkoslovakian kanssa. Tsekkoslovakia ei tietysti jää tällöin 3 pisteeseen, vaan nousee 4 yhdessä Ruotsin kanssa. Mutta maalieron ansiosta tällöin Ruotsi menee koko mitalisarjan maalieron ansiosta maailmanmestariksi, koska Ruotsi ja Tsekkoslovakia pelasivat keskinäisen ottelunsa tasan. Vajaa 7 minuuttia peliaikaa jäljellä. Larionov tykittää Neuvostoliitolle tasapeli, ei vielä takaa bronssimitalia parempaa sijoitusta. Voitto pitäisi saada, että silloin maa nousee hopealle. Ja siihen kaatuu Tolettal. Taika. Benat Kolek ampuu tuossa tilanteessa. Siniviivalle 4 miehen ruuhka. Ja sen sitten Jarmo Jalarvo viheltää. Peli aikaa jäljellä vain runsaan 6 minuuttia. Siinä näette Tolettalin laukauksen. Tämä oli kyllä kentänä toisesta päästä Peloseikin. On Neuvostoliiton maalissa ja siinä nähtiin Hase. Rusitska. Ja kun Neuvostoliitto teki tuon maalinsa, tiesi se myös sitä, että joukkueen komea ylivoimaprosentti hieman taas parani pudottua välillä Kusaro. Kyseessään oli ylivoimamaali. Pervuhin. Maalia vaatii neuvostoliittolaiskatsomo Kamenski. Sitten Viikko. Näin on Stellop nyt sitten vuorostaan vasentamassa Tsekkoslovakiaa. Hase keittää siellä hanskansa pois. Alistuu tuossa tilanteessa. 54-58 pelattu. Neuvostoliitto menee ottelussa ensimmäisen kerran johtoon. Ja näin ruotsalaisilmeet viereisessä selostamassa. Arne Hegerfors ja Ankan Varsson ruotsalaiskollegoina alkavat hymyillä perin vapautuneesti. Miehet ovat olleet tuossa jonkin verran vaikuja, kun Tsekkoslovakia on pitkään johtanut. Ja minä sain siitä nyt uskollesi vahvistusta. Mulla oli tää vahva usko alusta lähtien, mutta se näytti pitkän aikaa heikolta ja nyt. Ruotsi tulee voittaa maailmanmestaruuden. Nyt on Neuvostoliitto semmoinen vaihde päällä, että ei Tsekkoslovakialla enää mahdollisuuksia. Tsekkoslovakia täytyy tehdä 2 maalia ja on vajaa 5 minuuttia jäljellä. Todella pelikello näyttää kohta jo aikaa 15.30. Nyt on tarkalleen 15.24. Ja ilmeet ovat muuttuneet tuolla Tsekkoslovakian vaihtoaitiossa. Täytyy kyllä sanoa, että hyvin pokerinaamoina siellä Jan Starsi ja kumppanit ovat olleet. He eivät erjättyneet tuossa yhden maalin johtoasemassakaan.
suuresti ulospäin riemuittumaan. Larionov on Neuvostoliiton aloittaja. Diina kuitenkin kiekon ottaa omalle joukkueelleen. Sitten Sherban. Ja keskialueella syöttö menee täydellisesti hukkateille. Tuosta ei tule pitkään, katsotaan, että sinä neuvostoliittolaisilla olisi ollut kiekkoon mahdollisuus, tätä he eivät käyttäneet. Ja sama tilanne sitten kentänä toisessa päässä. Katkaisijana Larionov omalla puolustussiniviivalla, molemmilla joukkueilla pahasti vaihto kesken. Otteluaikaa jäljellä vajaa 4 minuuttia. Dolechal jättää omalle puolustajalle. Rusitskan hyökkäys 3-2 kokolakia joukkueesta jäällä. Gusarov hakee omasta päädystä. Nopea syöttö Pyyleville, joka löytää Svetlovin ja mukana on Semenov. Saako pyörivän kiekon maaliin? Ei aivan saa. Rystypuolen ohjaus ohi. Semenov, Svetlov, mutta eivät saa kiekkoa pois tekoslovakialaisilta. Rusitska järjestää erinomaisesti tilanteen Rosalille, joka on kuitenkin hieman liian pitkällä. Vajaa 3 minuuttia nyt otteluaikaa jäljellä. Viimeiset jännityksen hetket näissä kilpailuissa, joissa on tarjottu monenlaista jännitystä tämän noin 2,5 viikon aikana, kun täällä Viinissä on pelattu. Paitio aloitus tulee keskialueelta Neuvostoliiton puolustussiniviivan läheltä. 17.21 viimeistä erää pelattu. Ja siinä ei taida nyt Janne Starsilla olla enää mitään sanottavaa pelaajille. Ratkaisut on tehtävä tuolla kentällä. Kyllä näin on. Ja vaikeeta se tulee olemaan, koska Neuvostoliitto on nostanut tätä pelirytmiä taas sille tutulle tasolle. Johon usein miten muut eivät ole yltäneet. Pasek tekee kovasti töitä, pystyy syöttämään hyvin Neuvostoliiton maalin eteen. Seipahe ei ollut aivan paikalla. Korkeamailla näyttää Jarmo Jalarmo neuvostoliittolaispelaajalla. Se oli Starikovilla ja näin aloitus Neuvostoliiton puolustusalueella. 2:17 Tsekkoslovakialla. Argon aikaa jäljellä. Nyt pieni tilaisuus tasoitukseen olisi, kun aloitus on Neuvostoliiton maalin läheltä. Mutta niin tilanteet tässä nopeassa pelissä vaihtuvat. Melkoista jääkiekkoilun historiaa kyllä tällä tuloksella kirjoitetaan. Muistettakoon se, että Ruotsin edellinen maailmanmestaruus tuli tosiaan vuonna 1963. Ja jos ihan tarkkoja ollaan, mestaruus tuli vuotta aikaisemmin Colorado Springsissa 1962. Ja tämä mestaruus on nyt huomattavasti arvokkaampi, sillä noissa vuoden 62 kisoissa eivät Neuvostoliitto ja Tsekkoslovakia olleet mukana. Samoissa kilpailuissaan Kanada otti hopeaa, USA pronssia ja Suomi oli sekin neljäntenä. Pelin 2 viimeistä minuuttia alkavat aivan kohta. Larionov vie kiekon Tsekkoslovakian alueelle. 2 minuuttia peliaikaa jäljellä nyt. Kiekon ottaa Krutov, Makarov sitten. Ei löydä syötöllä Krutovia maalin edestä. Tämä saa kiekon kuitenkin kulmauksen. Saattaa hieno syötö Makaroville. Ja monelle maalivahdille tämä olisi tehnyt siitä kyllä
varman osuman, mutta Hasek pelaa hienosti taas kerran. Larionov. Saikka. Hördina. Keskialueella kiekko Semjonovin maailanlavan yli, sitten viimeinen minuutti vauhdissa. Viisi sekuntia otteluaikaa ainoastaan. Millään ei tahdo tuosta nyt pelikatkoa tulla, vaikka ruuhka oli melkoinen. Ja sitten taas vauhdissa Kruutto lähtee taiteilemaan tuossa tilanteessa. Mies olisi varmasti suoraan menneen ja siitä pystynyt tekemään maalin. Näin Neuvostoliitto on pelaamassa maailmanmestaruutta Ruotsille. Ruotsille, joka kerta kaikkiaan mahtavasti masensi tänään Kanadan numeroin 9-0. Ja joka pelasi todelliset taisteluottelut. Niin Tsekkoslovakia kuin Neuvostoliittoakin vastaan. Siellä oli nyt menossa Tsekkoslovakian maalivahti Hasek jo tuonne vaihtoaitioon. Kun tuli tämä oman joukkueen laukaus paitsio tilanteesta päin pelon Seikkiniä. Otteluaikaa jäljellä. Ainoastaan 14 sekuntia. Tsekkoslovakian joukkueen johto miettii, mitä tässä nyt näin viime hetkellä tekisi. Hasekille annetaan komento mennä takaisin tuonne oman maalin suulle. Sen verran toivottomaksi tilanne katsotaan. Aika lisää tässä nyt kuitenkin käytetään. Ehkä tuossa sitten nopeasti katsotaan se, miten aloitus sujuu. Ja tämän jälkeen päätetään tuo maalivahdin poisotto. Hieman punoittavat Viktor Tihonovakin posket ottelujännityksestä selvästi. Viimeiset neuvot näistä maailmanmestaruuskilpailuista annetaan nyt. Ja siellä ovat sitten ruotsalaiset valmiina voitojuhliin. Ja ruotsalaisillehan tuon voiton tuomme. Täällähän oli näissä protestivaiheissa pientä skismaa Ruotsin ja Suomen välillä. Kysymys oli kuitenkin ainoastaan muutamasta henkilöstä ja näin muun muassa Ruotsin pääsarjaseurojen valmentajat pyysivät suomalaiset anteeksi, eikö se tinkä näin ollut? Kyllä näin tapahtui. Eliteerien valmentajat kohtasivat meidän kaikki ykkösvalmentajat ja siellä tämmöinen anteeksipyyntö esitettiin. Ja näin jääkiekkosuhteet Ruotsin ja Suomen välillä seuratasollakin ovat edelleen täysin kunnon. Kyllä varmaan. 10 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Pian täällä alkavat hoitojuhlat. Pääjuhlijana ei ole kuitenkaan kumpikaan näistä joukkueista. Ei edes Neuvostoliitto, vaikka oli siinä tehdä kolmannen maalinsa. Neuvostoliitto voittaa ottelun numeroin 2-1, mutta ei tiedä, millä voitojuhlia, vaan voiton ottaa Ruotsi. Ruotsi keräsi loppusarjassa 4 pistettä. Otti yhden voiton, pelasi 2 tasapeliä. Ruotsin maalissa 14-5. Toinen on Neuvostoliitto, joka nousee 3 pisteeseen yhdessä Tsekkoslovakian kanssa. Ja tarkistetaanpa tämä tilanne Neuvostoliiton ja Tsekkoslovakian välillä. Siellä Tsekkoslovakian maalieroksi tulee 8-7 Neuvostoliitolle. 4-3. Ja nyt Neuvostoliiton kansallislaulu.
Ja näin täällä se Viinin Stadthallesta jäävät molemmat joukkueet. Tuo oli jäälle odottamaan Ruotsin joukkuetta, joka tulee hakemaan kultamitaleita. Juhella monemme kysymyksellä tuolla hallin päädyssä vilastelee jo Ruotsin nimi kultamitali.